Moro, mä olen taas tässä, niin tällä kertaa ei oo Minecraft-video, kun mä en oo muiskel pelaamas. Tällä kertaa mä olen koto, kun mua mä en muiskel joka toinen viikonloppu, mutta mä taisin saada idea, miten mä pystyisin tekemään. Antaa teille joka päivä sen kahden viikon välein, niin videoja mä käytän vaan mun toistomuistitikkuu tavallaan. Tänne SD-karttiin, niin sitten se tallentuu siihen. Ja mä käytän vaan sitä, niin siihen pitäisi mahtua 12 videoa, mä laskien siihen tarttis. Ellei sit käy niin, että iskällä on semmonen viikonloppu, että hän ei voi tulla, niin joo. Niin, että jos hän ei voi hakea, niin mä en oo sit varmaan. Niin. Tää tulee ole 9 minuuttia pitkä. Kuten huomaatte, tää on Batman 2 Super Heroes. Tää on PS3 taas. Kuten huomaatte, mä olen tehnyt suhteellisen vähän progressia. Mä otan tässä vähän väliin mun leivästä. Hauko? Koska mä syön tästä leipää samaan aikana. Jos te tiedätte, että jos te tiedätte jotain tässä, missä olisi jotain juttuja, niin se onkin mukavaa. Miksi tämä nyt vie näin kauan? Siitä on kyllä aika, kun mä viimeksi peräsin. Jos te haluatte, että mä teen nää esim. Tietyssä järjestyksessä, että mä teen esim. Aloitan ensimmäisestä ja mä esim. Vikaa. Kun tässä on katon nää numerot, mä en tiedä, että mikä aikaa tää on eka, missä, niin sit on tää. Kappas, mä en oo sanonut tältä. Sit on tämä, sit on tää ja niin edespäin. Ja mä voin näyttää tässä vaikka koko mapin saman tien. Ja jos te haluatte, mä teen se järjestyksessä ykkösestä tähän 15. Niin. Tässä 15 on vika. Niin jos te haluatte, mä teen sen siihen vai et mä teen tavallaan. No mä teen nyt tätä vai tän ykköstä. Freeplaylla. Jos te haluatte, mä teen nää kaikki storissa vai freeplayssä, niin voin mä niinkin tehdä. Ja jo 3 minuuttia sisällä ja mulla on vain 9 minuuttia filmausaikaa. Oh my god. Mä otan flashin. Mä yritän skipailla tätä. Mä en myöskään taida voida skipata. Tää, nyt mä voin. Jos te haluatte skipata noin, en mä skippa noin, niin kyllä se. Au. Arvotas hetkinen. Lex Luxor. Mä yritän ampua mun säteen. Kattoko. I'm deconstructing. Mä tuhoan. En mun pitänyt tota tehdä. Joo, mä olen täältä ottanut jotain. Oh. Enää 4 minuuttia. Mä en tiedä, pääsinkö mä tässä yhtään. Power suit.
kayak iya oh look at the spelling speed oikka joker toi ei oo jokeri to Harley Quinn is Harley Quinn Mr. J on, jos te ette tiedä, niin Jokeri. Tai Jokeri, eli Batmanin pahin vihollinen, jos ette tienneet. Mitä? Oh yeah. No. Mä en käytä Batrangi, mä käytän paljon kuulempaa juttu. Nimittäin mun power sote! Die! Ja 4 minuuttia. Mä luulen, että mä en ehdi tätä koko chapteri lähellekään. Mä olen aika varma, että mä ehdin lähellekään tätä koko chapteri. Ah, hoidettu. Se noihan nopeasti meni. Mä en jää keräämään, koska mä haluan päästä tässä videossa eteenpäin. Checkpointti. Save and continue. Vielä 3 minuuttia. No joo, kultaisia objekteina ja ne ei mene räjähyksistä rikki. Moi. Tää yksi tyyppi rupee. Oliko se tää tyyppi, joka rupesi itkemään? Ei kun kato toi tyyppi, se rupesi itkemään, kun se menetti sen jutun. Oh ja Terrill, mulla on tää tyyppi. 3 minuuttia. Tää on lyhyt video. Mä en voi tehdä 15 minuuttia pidempiä videoja. Kato. Mä tuli vihaseksi. Mä teen nää. Vaihdetaanpa Supermanni. Oh yeah. Huomenna sitten tulee taas Minecraft-video, kun mä pistin pari valmiiksi. Et huomenna on sitten taas yksi Minecraft-video, se sitten taas eri maailmassa. Jos te haluatte, niin mä voin esittää joka maailma. Kertokaa siellä kommenteissa, haluatteko te mä esitän joka maailma. Katsokaa. Tadaa! Whip! Toi on taas yksi tyyppi. Toi on Terrill taitaa olla. I need this suit. Kattokaa sitä. Super, you can't hurt Superman. Oikein Supermani ei voi hakata. Mun pitää lopettaa pian. Batman. Muuten tää on sit tämmönen, jos sä vaihat tyyppiä silloin, kun sulla on tämmönen suitti. Niin se huomaa se. Niin sitten se mitä se suitis only, niin se ei sit tallennu. Enää oikeesti enää minuuttia aikaa. Ja mä en edes muista, mitä mun pitää tehdä. Peekeli. Voi pee. Pitää mennä tää ylös, juu. Voi mun loppu aika pian. Mä en tiedä, onko se mahdollista. No mä yritän päästä ton Terrillin luo.
Ja se pitää ampua tonne ja avu. Soon ready, I'm soon ready. Kuten huomaatte sen. No. Mun pitää lopettaa, et. Heippa. Nähdään myöhemmin. Moikka.